Mitä tapahtuukaan, kun entinen diktaattori lähtee mukaan demokraattisiin presidentinvaaleihin? Laiskana miehenä kuningas on päättänyt luopua vallasta. Aikaisemman itsevaltias sekoilun jälkeen hän on myös päättänyt alkaa siirtämään vesimaata kohti demokratiaa. Sehän on demokraattisempaa. Ja mikä parasta, minä pääsen tästä vähän helpommille päiville. Korppi totta kai haistaa uuden tilaisuuden päästä vallankahvaan. Tällä kertaa Korppi ei kuitenkaan ole mikään räyhäävä diktaattori, vaan lempeä ja sosiaalisesti lahjakas, demokraattinen ehdokas. Käärmeen onkin hyvä oppia luomaan nahkansa uudelleen aina uusien tilanteiden mukaisesti. Pidetään nätisti vaalipuheita ja käydään tapaamassa kannattajia, kätellään ihmisiä. Kaunosanallisesti perustellaan kansalle, miksi ollaan paras ehdokas. Ei todellakaan. Paras tapa voittaa vaalit on luoda valtakunnan sisällä kriisiä ja toimia sen jälkeen pelastavana messiaana ja sankarina. Muut ehdokkaat istuvat käsillään ja höpisevät poliitikkojen tapaan mitään tekemättä ja katselevat sivusta. Koska sopivaa kriisiä ei sattunut olemaan, niin Korppi nerokkaana päätti luoda sellaisen itse. Rosvoporukkansa kanssa hän hajottaa myrskyjen aikaan padon, joka aiheuttaa tuhotulvan. Hänen yhtiöllään sattuu olemaan hiekkaa ja sementtiä, jolla patoa voidaan alkaa korjaamaan. Lisäksi hän lopettaa vaalikampanjansa, lähtee itse mukaan korjaustöihin ja kutsuu kannattajansa mukaan pelastamaan valtakuntaa. Kontrasti muihin ehdokkaisiin on niin vahva, että oikeassa maailmassa Korppi voittaisi nämä vaalit äärimmäisen todennäköisesti, jos ei siis jää rötöstelystään kiinni. Ikävä kyllä Korppi ei turvannut patoa hajottaessaan riittävästi selustaansa. Hermoheikkoa Harjaa ei ollut mitään järkeä sotkea mukaan koko asiaan. Ei ollut myöskään mitään järkeä mennä itse patsastelemaan rikospaikalle ja nauramaan arkkipaisnaurua. Parempi olisi ollut palkata ulkomaalaiset rosvot vain töihin, maksaa heille pimeästi ja pysyä itse täysin anonyyminä. Työntekijöiden saatua rahansa ja lähdettyä maasta ei todistajia olisi ollut lainkaan. Eräästä todistajasta Korppi yritti hankkiutua eroon tavalla, joka sopii äärimmäisen hyvin lasten aamupiirrettyihin. Sinusta on päästävä. Ei, älä ammu! Ei sinun tarvitse Ikävää Korpin kannalta, mutta Liero Lonkero selvisi ja yhdessä Harrin kanssa he kävivät kertomassa poliisille Korpin patosabotaasista. Tulvissa kuoli 27 ihmistä ja materiaaliset tuhot olivat massiiviset, joten vesimaan lait tuntien Korppi olisi luultavasti teloitettu giljotiinilla. Mutta olisiko Korppi voittanut vaalit, jos hän ei olisi jäänyt rötöstelystään kiinni? No, sarjan juonen mukaan Korppi olisi joka tapauksessa tullut vaaleissa viimeiseksi. Minä en usko tuota. Lapsille haluttiin vain opettaa demokratian toimivuutta ja sitä, että kansalaiset eivät koskaan äänestäisi väärää pahisehdokasta. Oikea maailma ei kuitenkaan toimi noin. Jos joku ehdokas pääsisi Korpin tapaan esittämään tuolla tavalla sankaria, niin tämä voittaisi melko varmasti. Muistakaa, että kaikki ei ole aina siltä, miltä se näyttää.